Kyllä se varmaan menee ihan oikein. No niin, joo. Meillä on tänään verotus. Se voi olla, että ei ole ihan kaikista helpoin aihe, mutta puhutaan verotuksesta vähän ja mennään heti tänne itse asiaan. Tässä on vähän sanoja ensin verotuksesta, eli toi ehkä tavallisin sana, mikä veroihin liittyy, niin mä kysyisin, että mikä sun veroprosentti on. Nyt jos et ole Suomessa, niin se onkin kiinnostavaa tietää, että mitä veroa sinun palkasta menee pois. Ja ei tarvi puhua totta, voi sanoa ihan mitä vaan, mutta enemmän haluan, että katsotaan nämä sanat. Eli tuossa on tällainen taulukko tai tällainen lista, josta vähän näkee, miten Suomessa menee. Tämä ei ole ihan uusi, mutta et mikä on kuukausipalkka. Ja sitten, jos täällä on 12 kuukautta tai tässä on 12,5 kuukautta, paljonko se on vuodessa tämä palkka. Ja paljonko, Suomessa on progressiivinen verotus, niin paljonko about menee siitä palkasta veroa. Ja mitä sitten sun pankkitilille tulee, kun on tilipäivä. Niin, no ehkä Tao ja Elha, te taidatte olla täällä Suomessa, niin mikä on semmoinen tyypillinen veroprosentti? Suomessa. Mitä ajattelette? Onko se 20%? Onko se ihan No se on yleinen? varma, joo, se on varmaan aika tavallinen kyllä, 20%. Joo. Ja sitten jos on esimerkiksi opiskelija tai on epäsäännölliset tulot tai voi olla erilaisia tilanteita, niin voi olla ihan vaikka nolla veroprosentti joskus, mutta jos on semmoinen keskiverto, semmoinen tavallinen palkka, niin varmaan jotakin 20-25 voisi olla. Joo. Sitten jos sulla on esimerkiksi 5000 euroa kuukaudessa palkka, niin sitten se voi olla jo lähempänä 30, ja sitten se voi olla vieläkin isompi, jos on oikein tosi tosi iso palkka. Joo. No ehkä semmoinen kysymys varmaan Remia ja Sredvist, te voitte ehkä kommentoida sitä, että maksetaanko Intiassa palkasta samalla tavalla veroa kuin Suomessa? En tunne systeemiä. Vero, taxis. Vero. Mä tiedän vain vähän tästä aiheesta. Joo. Mielestäni Indiassa henkilö on verovapaa. Ahaa, joo. ₹50 lakh asti. Ah. Sitten viidestä 7 lakh 20% vero vaihi Ahaa, joo. vero vero joo Joo. Onko toi viisi ruplaa vai? Joo. Lag, Ahaa, joo. Onko toi niinku 5 rupla tunti, mikä määrä? Onko toi niinku vuosipalkka vai tuntipalkka? vuoden. Okei. Joo, 5 ruplan. Vuoden.
Viiden, viidestä seitsemän lakh vuodessa. 20% Joo. Halusitko Redvis lisätä jotakin? Sitten Intiassa on paljon veroja. Sen jälkeen. Joo. Se on kuin valiton vero, esimerkiksi tulovero. Sitten valillinen vero, esimerkiksi myyntivero. Sitten verot ovat erilaisia henkilötaimen. Verot ovat erilaisia eri henkilöillä. Joo, okei. Hyvä, kiitos. Haluatteko Tao tai Elham, nyt tervetuloa Polina ja Pascal mukaan, niin haluatteko te kommentoida veroprosenttia Suomessa tai sun kotimaassa? Onko paljon eroa? Ehkä Remö on intialainen nainen, kyllä. Minä asun Suomessa, kyllä se on tosi paljon veroa minä maksan. Joo. Se on ehkä 30%. Joo. Se on ehkä jostakin 20-30% on ehkä joku semmoinen aika tavallinen, mitä monet maksaa. Joo. Kyllä. Joo. Entäs Pascal, haluatko kommentoida? Joo, voisin kommentoida. Vero Pohjois-Eurooppa vero on tosi korkea kuin maailmassa. Joo. Ja on tosi, mutta ymmärrän, että ymmärrän, että siksi terveys on ilma ja koulutus on ilma. On ilmainen. Kyllä. Ja siksi se on tosi korkea. Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa on tosi korkea. Joo. Afrikassa se ei ole sama. Joo. Afrikassa on erilainen. Joo. Minkälainen, kuinka paljon ihmiset maksavat veroa vai maksavatko he henkilöveroa Afrikassa? Afrika ei ole yksi maa. Niin, siellä on monta systeemiä. Niin. Joo, on monta systeemiä. Etelä-Afrikassa ei ole parempi, ei ole samanlainen. Joo. Mutta voin kommentoida Kamerunista. Joo, no minkälainen Kamerunin systeemi on? Joo, Kamerunin system on ei ole korkea kuin Pohjois-Euroopassa. Joo. Joo. Ei ole korkea. Joo, eli se on matalampi se vero. Se on matala, kun minä tuin Afrikassa, se oli, olen maksun noin 12%. Joo, joo. Se on ehkä puolet pienempi kuin mitä ehkä samantyyppisestä työstä joutuisi maksaa. Joo, hyvä.
Ja kommentoitte, kiitos Pascalille, kommentoitte, että Suomessa on aika paljon veroa ja erilaisia veroja. Haluatko, Elham, haluatko sä kommentoida vielä tätä? Joo, tietysti. Mielestäni Suomessa vero on vähän korkea, mutta minä hyväksyn tätä, koska minä olen kotoisin Iranista töissä kaikki maksaa arvoinen vero. Mutta monet ihmiset sain korkea palkka, saavat korkea palkka, siksi julkiset tilat eivät korkea laatu. Sen mukaan minä luulen, että Suomessa Suomen systeemi on parempi kuin Iranissa. Se oli tosi mahtavaa, jos tämä systeemi jatkaa tulevaisuudessa. Tulevaisuudessa. Joo, nythän uusi hallitus miettii sitä, että tulisi vähän helpotuksia verotukseen, mutta katsotaan, että miltä se näyttää. Mutta kyllä varmasti keskimäärin Suomen verotus on niin kuin Pascal tuossa sanoi, niin koko maailmassa aika korkea. No tässä on vähän sanoja ja toi yksi sana on mätkyt. Mätkyt on sellainen, jos sinä saat mätkyt, niin sä et ole iloinen. Kuka tietää, mitä se tarkoittaa? Oletko kuullut tämän sanan aikaisemmin? Onko se ihminen joutuu maksaa takaisin ylimääräiset joo. Tulut tai jotakin vero perusteella? Joo. Eli ihminen joutuu maksamaan lisää. Hän on maksanut liian vähän veroa. Näin päin. Joo. Joutuu maksamaan lisää veroa, koska hän on maksanut liian vähän veroa. Näin päin. Joo. Oletko joskus joutunut maksamaan mätkyjä? Joo. Tänä vuonna minä joutun maksamaan tuhot. Joo. Aikaisemmin joo. Aina minä saan takaisin. Mitä se, jos se raha takaisin, miten sanotaan se? Joku sanoo. Veron palautusta. Joo, veron palautus. Tänä vuonna joutun maksamaan. Normaalisti mä olen saanut veron palautusta. Eli silloin sä saat takaisin, sä olet maksanut liikaa veroa. Joo. Onko teillä kokemusta mätkyistä? Oletko joutunut maksamaan lisää veroa vai oletko saanut takaisin? Onko Polina sulla kokemusta? Saitko matkut? Niin, ootko sä joutunut maksamaan veroa takaisin? Se on kun raha takaisin. Kyllä. Joo. Joo, kyllä. Kyllä, että
syyskuussa rahatulle. Joo, joo, se ei ole koskaan mukavaa. Joo. Mitä sä voisit tehdä, että ei tarvitsisi maksaa mätkyjä? Mikä auttaa? En tiedä. Joo, tietääkö joku, mitä voi tehdä ennen kuin joutuu joko maksamaan rahaa takaisin tai sitten saa takaisin veronpalautusta, niin mitä sä voit tehdä? Mikä se on se dokumentti? Se on dokumentti, paperi. Minä sain paperi vai katsoo netistä vero.fi. Joo, se on, että... joo, joo. Joo. Vero.fi:ssä, joo. Ja se, mitä voi tehdä, niin toi verokortti, eli sit verokorttia, sille voi tehdä jotakin. Minun raha tulee, ei verokortti, minun tilille, pankkikortti. Joo. Onko se verokortille voi tehdä jotakin? Joo, kortille. Voi vähentää prosenttia. Joo, joo, eli verokortille sinne, jos tulot muuttuu, että jos vaikka vaihtaa työpaikkaa tai sulla on ekstra työ tai on jotakin, niin voi tehdä muutosverokortin. Mutta aina se ei onnistu. Aina ei ole helppo arvioida, mitä tapahtuu. Eli se muutosverokortti, sen voi tehdä. Ja sitten, no se on tossa, se muutosverokortti on tuolla toiseksi alimmaisena. Mutta sitten on myös se toinen dokumentti. Teettekö veroilmoituksen? Veroilmoitus. Minä itse en tee veroilmoitusta, koska minä olen tämä kevyt yrittäjänä. Minä olen tämä easy yrittäjä systeemissä. Sitten minä ei tarvitse tehdä mitään, vain anna verokortti sille ja kaikki hoituu. Joo, mutta toi... Paperi. Niin, toi veroilmoitus. Oletko sinä Polina tehnyt veroilmoituksen? Se on paperi, veroilmoitus. Joo, koska siihen myös, kun sä informoit, jos sulla on jotakin vaikka omaisuutta Suomessa, niin sun on hyvä informoida siinä, tai jos on jotakin laskuja, joita voi vähentää, tai se monet hyväksyvät sen automaattisesti, he eivät tee siihen muutoksia, mutta on jotakin hyviä ideoita, mitä voi sinne laittaa veroilmoitukseen, informoida. Sä voit ostaa jotakin. Se on informaatio, sinun raha ja kirjoita informaatio. Joo, joo. Jos esimerkiksi investoit johonkin, sä teet remonttia tai muuta, sulla on laskuja, niin sä saat vähennystä, sä maksat vähemmän veroa. On monta asiaa, mitä voi tehdä, niin noi on ne kaksi asiaa, mitä mä tavallisesti teen. Eli mä katson tarkasti ton verokortin, jos tulee joku muutos, ja sitten mä katson, onko mahdollista jotakin tehdä veroilmoituksessa eri tavalla, koska en halua maksaa lisää joulukuussa. Se ei ole hauskaa. Se on paljon mukavampi saada veronpalautusta takaisin. Joo. Onko Pascal sulla kokemusta? Sä olet ollut kauan Suomessa jo. Teetkö veroilmoituksen? Anteeksi, nyt ei kuulu sun ääni.
Onko sulla mikrofoni kiinni? Joo, olen Suomessa nyt 18 vuotta. Olen maksanut paljon veroa Suomessa. Henkilövero tai yhdistysvero. On tosi paljon. Olen sitä mieltä, että on tosi vaikea, kun sinulla on yhdistys Suomessa. On tosi paljon. Siksi monta ihmisiä voi jatkaa liikenteessä. On tosi vaikea Suomessa. Joo, joo. Yritysten ja yhdistysten verotus on tosi kova. Joo. Joo. Teetkö sä itse veroilmoituksen, sen informaation verotoimistolle yksi kerta vuodessa? Joo, minä teen joo. Yleensä vero.fi:ssä. Netissä. Joo, okei. Joo. Quintanaan. Joo. Joo. Hyvä. Tuleeko muilla? Mä luulen, koska tämä on Suomen systeemi, haluatko Remia tai Sredvis, haluatteko kysyä jotain tai kommentoida tai kuka vaan tästä slaidista? Joo. On. En usko. Joo. No sit mä tyhjennän tämän sivun ja mennään eteenpäin. Tuolla on kohta puhetehtäviä, mutta tuossa on nämä, mitä me just katsottiin vähän. Ja sitten Suomessa on kaikenlaisia muita veroja, autovero, ajoneuvovero. Voi olla, että saat verotuksessa matkakulut, jos sinun täytyy matkustaa paljon. Tai voi olla, että työpaikka maksaa matkakulut. Mutta yksi sellainen, tekeekö joku teistä töitä kotona? Onko sulla toimisto vai teetkö töitä kotona? Joo, minä teen töitä kotona. Okei. Oletko hakenut työhuonevähennystä? Joo, yritti 2 vuotta sitten. Taas unohtuu, joo. Joo, saitko 2 vuotta sitten? En muista enää. Joo. Joo. Mä luulen, että ootko sä, Pascal, hakenut työhuonevähennystä? Anteeksi? Oletko hakenut verotuksessa työhuonevähennystä? Working room. Ei. Siis. Joo, sun kannattaa, koska mä luulen, että sinä teet töitä kotona. Se maksimi on 920 euroa miinusveroa. Eli voit saada verovähennystä maksimi 920 euroa. Okei, mikä se on englanniksi? Enpä tiedä. Aivan. Joo, minä unohdin. Pitää hakea. No. Nyt on jo myöhään. Minä maksan jo takaisin tuhot. No niin, no niin, no niin. Joo, olen nyt maksanut paljon. Onko veropalautus? Täytyy aina veroilmoituksessa ilmoittaa tämä työhuonevähennys. Eli se on, mikähän se olisi, workroom deduction maybe? Okei. Okay. Onko tuttu asia? Joo. Joo. Jos on koko päivä kotona töitä 50%, 920 euroa voit vähentää veroa. Jos sinä teet
maksimi 50% käytät joskus. Ei koko työaika, se voi olla 460 euroa tai sitten vähän joskus teet työtä kotona. Teetkö Polina töitä kotona? Minä olen työtön. Okei, joo, joo. No mut joskus sitten, jos on tällainen tilanne, että teet töitä kotona. Ja on sitten kun Remi... Niin. Onko se liian myöhäistä, jos nyt minä hae? Ehkä, mutta voihan siinä olla mahdollista tehdä korjaus. Nyt on liian myöhäistä. Niin. Oh. Mä luulen, että se on myöhäistä, mutta voit kokeilla. Sä et menetä mitään. Unohti tämän koko jutun ihan. Joo, joo. Joo, koska nykyään se veroilmoitus, niin se tulee, se on niin automaattinen. Joo, jumala. Monet eivät käy siellä tarkistamassa, mutta joo. Esimerkiksi tämä on hyvä. No, entäs tämä kotitalousvähennys, tunnetteko tämän? Kotitalousvähennys. Kotitalousvähennys. Oletteko käyttäneet tätä joskus? Mä käytän joka vuosi. Eli se on nyt pienempi kuin aikaisemmin, mutta verotuksessa sä voit saada 40% työn osuudesta. Et jos sä teet esimerkiksi remonttia, ihminen tulee tekemään työtä sun kotiin, tai on vaikka siivooja, tai mitä voi olla jotakin. Sä tarvitset kotona, joku tekee työtä sinun kotona. Niin tavaroista ei. Jos sinä ostat jotakin tavaroita, siitä ei saa, mutta työstä. Jos joku tekee sinun kotona työtä, 40% maksusta sinä saat takaisin veroissa. Se on maksimi 2250 euroa per henkilö. Eli sitä voi esimerkiksi sinä ja sinun mies voivat hakea. Se voi olla 2 kertaa perheessä. Tai sinä ja sinun vaimo voivat hakea. Silloin se on jo 5000 euroa per perhe. On mahdollista saada verotuksessa. Onko tämä tuttu teille? Ymmärrän, mutta ei ole käytänyt sitä. On liian köyhä. Joo. Koska mulla on mökki ja mulla mökillä siellä on tehdään joku kaataa puita. Tai sitten siellä tehdään remonttia, kattoremontti, voi olla joku, mitä siellä voi olla vaikka, no nyt yksi mies. Katon kallisremontti. Niin. Missä mökki on sijaitse? Mun mökki, Sulkava, tiedätkö, Sulkava, lähellä Juva ja Mikkeli. Okei. Okay. On joo. Tosi kauan. Tosi kaukana, 600 kilometriä. Joo. Minä en voi ajaa sinne ja tehdä remonttia itse, mutta jos minä ostan, niin laskusta 40% verottaja auttaa. Se, mitä hän tekee työtä. Ja se on ihan hyvä. Se oli aikaisemmin isompi, mutta on hyvä tietää nämä. Ainakin nämä kaksi minun mielestä. Jos joskus teet vaikka remonttia kotona, niin muista tehdä kotitalousvähennys. Vero.fi, sinä voit informoida verottajaa. Joo. Ja jos haluat tehdä pienen remontin, niin joo, Elham. Joo, minä huomasin, että jos minä maksaa asunnon, minun täytyy remontoida joka 5 vuoden. Joo.
pitää kunnossa joka viides vuosi. Joo. Joo. Ja tätä kannattaa käyttää siinä, että jos sulla on oma talo, niin ja monet tekevät sillä tavalla, että he tekevät remontista osan esimerkiksi vuonna 2023 joulukuussa ja yksi lasku vuoden lopussa ja sitten toinen lasku ensi vuonna, niin sitten voi saada vuoden 2023 vuodesta vähennyksen ja sitten voi saada 2024 vuoden vähennyksestä. Et tekee puoli remonttia toisena vuonna, puoli toisena. Kannattaa jakaa sitä sillä tavalla. Joo, Elham, toi on myös totta, että pitää huolta omasta talosta. Joo. Tässä on vähän ehkä lauseita, mennään näiden ohi, mutta nyt on tilanteita teille. Nämä on verotoimistotilanteita ja tässä on 5 situaatiota. Ja nyt Remian ja Sridvisin, teidän pitää miettiä, että te olette nyt jo Suomessa ja sinä soitat verotoimistoon. Ja muut, kun olette Suomessa, niin voitte kuvitella sen tilanteen. Eli tässä on 5 erilaista tilannetta ja sä voit valita, mikä numero sulle sopii. Mitä puhut? Noin 30 sekuntia repliikki tästä tilanteesta. Kuka vaan? Minä. Joo, minkä sä otat? Numero 2. Joo. Okei. Okay. Ole hyvä. Hei, minä haluan uusi verokortti, mutta minä en voi saa verokortin. Ja voisitko lähteä minun pomolle? Minun verokortti. Hänen osoite minä lähetin sun sähköposti. Joo. Joo, mä lähetän mun työpaikan sähköpostin tai osoitteen sulle. Joo. Joo. Voinko yrittää? Joo, totta kai. Joo. Joo, kiitos. Kiitos, Polina. No. Mä laitan sen tuonne ylös ja sitten Pascal, sun vuoro. Ole hyvä. Mikä numero? Yksi. Joo, okei. Okay. Okei. Okay. Olen Pascal, soitan Turussa. Olen muuttanut Toita. Minun täytyy olla uuden verokortti. Voitko lähettää suoraan minulle kotiin Laostele, Turussa. Minun osoitteeni on Pormestaren katu 360 2-0, 7-5-0. Joo, kyllä. Hyvä. Olen muuttanut töitä. Tuossa sä ehkä parempi voisi olla käyttää. Olen vaihtanut työtä tai olen vaihtanut työpaikkaa. Se sopii tähän ehkä paremmin. Se on ihan ok sanoa myös, olen muuttanut työtä, mutta mulle tulee sellainen ajatus, että sä fyysisesti, sulla on rekka ja sinä tavarat viet, kun sä muutat. Että se on niinku se moving situation. Mutta olen vaihtanut työpaikkaa. Joo, tosi hyvä. Kiitos. Olen. Joo. Jo. 3. Numero 3.
Joo. Numero kolme. Hei, hyvä huomenta. Olen Sri Devi. Mä sain iso matkut. Voinko maksaa veron erissä? Koska jos se on erissä, se on mulle helppoa. Kiitos. Joo. Jos voin, se olisi mulle helppoa. Joo. Joo, tosi hyvä, kiitos. Näin, joo. Eli sain isot mätkyt, voinko maksaa erissä. Ja mä luulen, että aika moni tekee tämän. Moni ei pysty oikeasti maksamaan niitä kerralla, koska ne voi olla monta tuhatta euroa. Tosi hyvä, kiitos. Kuka on seuraava? Joo, minä voin se vastaanota viiteen numero. Joo, numero 5. Odotas, mä vaihdan väriä, niin näkyy tuossa paremmin. Joo, ole hyvä. Joo, moi. Soita ja halusin kysyä, että voisiko minä saada sellaisiin verokortin, että minun ei tarvitse maksaa sivutyöstä 40% veroja. Koska vaikka mulla on kaksi työtä, mulla on päätyö ja sivutyö, mutta se palkka kokonaisuuteensa, kun se on pieni. Joo, hyvä, kiitos. Ja mä en ole ihan varma tästä, mutta mun mielestä nyt viime vuonna vai oliko se 2 vuotta sitten, tuli sellainen muutos, että ne jotenkin synkronoi nämä, että nykyään ei enää tarvitse pyytää päätyö- ja sivutyökorttia. Mä en ole ihan varma. Onko sulla uutta tietoa siitä? Ole. Se on yhteinen kuitenkin. Mä luulen, että nykyään on yhdessä, mutta tosi hyvin selitit tämän. Täydellinen selitys. Oikein hyvä, kiitos. Entäs sitten, onko tota... Mä yritän. Joo. Remi, joo, ole hyvä. Yksi. Joo. Yksi. Hei, mä olen Remia. Olen toiskentelee sairaalassa. Voitko tarkistaa verovaiheen yksieni? Mielestäni he ovat vahennus yli 40% tänä vuonna. Mä ajattelen, että se on enemmän. Voitko auttaa? Joo, hyvä, kiitos. Joo, eli sä ajattelet, että se on enemmän, sulla on iso palkka. Joo, hyvä, kiitos paljon. Onks vielä Elham, sä et oo sanonut, haluatko kokeilla vielä? Joo, numero 4. Joo, ootas, mä tyhjennän vähän tilaa tänne. Joo. Ole hyvä. Joo, tässä on Elham Khaleti, moikka. Tänään minä sain minun veron palauten ilmoituksen. Ja huomasin, että tili numeroni on väärin. Ja minä tarkistin oma profiili veron verkkosivussa, mutta minä en voi korjata sen itse. Siksi voisitko neuvoa minua, miten minä korjaan sen itse, jos minun täytyy tulen vero toimisten joo, tai että täytyykö minun tulla tuossa, ehkä tuo viimeinen lause olisi selvempi,
vai täytyykö minun tulla verotoimistoon? Joo, okei. Eli huomasin, että tilinumeroni on väärin. Joo. Joo, tosi hyvä. Tosi hyvä tilanne. Kiitos. Kiitos. Kaikki voisitte hyvin soittaa verotoimiston toimi. On helppo ymmärtää, mitä sanot, ja vastaukset sopivat hyvin tähän. No nyt meillä me voitaisiin ottaa täältä kertomisia, ja sitten taas täällä, katsotaan mun mielestä, mulla on täällä vielä mielipide jossakin, mutta missä se on? Ei ole mielipidettä tänään. No sitten me otetaan pelkkä, mä hukkasin sen. No tässä kyllä on nimenomaan mielipiteitä. Joo, eli tuossa on vaan väärä otsikko. Katso nämä tehtävät ja mitä ajattelet Suomen verotuksesta? Mitä eroa Suomen ja sinun kotimaan verotuksessa on? Sä jo vähän kommentoit tuolla. Ja sitten mikä vero sun mielestä olisi hyvä? Olisiko hyvä, että meillä olisi joku ekstra vero vielä lisää? Tai onko olemassa joku sellainen vero, joka ei ole sun mielestä niin kuin tarpeellinen? Se on turha vero. Voitko keksiä jonkun sellaisen? Tai sitten sä voit kuvitella, että sä olet ministeri. Mitä muutoksia sä haluaisit tehdä verotukseen? Onko joku sellainen muutos, mitä haluaisit? Joku, mitä sä haluaisit vaihtaa? Niin ehkä ei tarvitse kommentoida tuota B:tä, koska me jo puhuttiin, ehkä A myöskin olemme puhuneet siitä, mutta voit kommentoida lyhyesti C:tä tai D:tä. Minä en vielä kertonut sitä. Aha, sä et kertonut edellistä vielä. Joo, joo. En joo. ole kertonut sitä. Joo. Miksi minä voin kertoa? Hyvä. Että kun tulin Suomeen alussa, ajattelin, että kommunismin ideoli tai kommunismin tavoitte on jo toteutunut Suomessa, koska se on juuri mitä kommunismi haluaa. Kaikilla on ruokaa, kaikilla on hyvinvointia. Minusta silloin tosi Suomessa on jo toteutunut. Sitten kuitenkin, kun minä tällä kertaa kesällä kävin Kiinassa, Kiina on jo muuttunut niin paljon, mutta silti, kun se sairaalassa, vaikka kuinka sinä olit sairas, kuinka sinun pitää maksaa ensin, sitten saa hoitoa. Joo, sitten se minusta, vaikka kuinka hieno Kiina on kehittynyt, mutta kun tämä niin kuin sairaalassa ihan näkyy, jos ei ole rahaa, ei ole hoitoa, asia niin yksinkertaista. Se on se niin julmaa, mutta silti vai kaikki meni niin hienosti. Mutta sitten se minä olin kiitollinen olla Suomessa, koska täällä vaikka verot kyllä ovat korkeita, mutta kaikki ihmiset tuntuvat olevan tasa-arvoisia ja hyvinvointia. Joo. Hyvinvoivaa. Hyvinvoivaa. Joo. Kaikki ihmiset voivat olla tasa-arvoisia. Joo. Joo, sellaista täydellistä yhteiskuntaa valitettavasti ei ole olemassakaan, mutta joo. Mutta ihan varmasti, ja sä olet ajatellut sitä ja verrannut sitä niin kuin Kiinan tilanteeseen, niin varmaan mitä sä luulet, että onko Kiinakin menossa siihen suuntaan, että tulevaisuudessa ehkä vuosien kuluttua myös. Joo, nyt kehittyy niin paljon, on hienoa kaikki teknologisesti ja paljon elämä niin helppoa, kaikki hienoa, mutta silti sairaalassa pitää maksaa ensin, jos niin. Olette köyhä, miten tekee sen. Joo. Joo.
Odotamme, niin. Niin, sinä hoitaa ensin, eikä pyytää rahaa ensin. Rahaa ensin, sitten hoitaa. Joo. Hoitetaan. Joo. Joo. Hyvä, kiitos kommentista. Joo. Joo, hyvä. Kiitos. Kuka on seuraava kommentoija? Onko vaikeat kysymykset? Kyllä. Joo, ei. Ole hyvä. Joo, mä, numero 3, mutta minä ei ole varma. Ei se, joo, joo. Me tulemme, ei haittaa, saa ihan vapaasti kommentoida. Kaiken kaikkiaan veron maksamaan on hyvä. Ja koska julkinen tilat parantavat veron maksalla. Joo, parannetaan. Parannetaan, joo, joo, parannetaan veron maksamisella. Ja myös perheeni ovat rauhallinen, koska jos ihmiset maksavat veroa, kouluvat ovat ilman. Siksi vahemmat voivat säästää rahaa rauhallisesti ja sitten se he ei ole hermostunut heidän lapsen tulevaisuus. Mutta jos minä luulen, että jos perheellä ei ole lapsi, joskus jos ihmiset maksavat korkea vero, se ei ole tasa-arvoin, koska heillä ei ole lapseni ja toisen ihmisen käyttävät tämä jo raha. Ja ehkä tämä tilanne ei ole ei ole hieno. Childless perheeni, joo. Joo, joo. Sellaisille perheille. Kyllä. Joo. Hirmu hieno kommentti myöskin, Elham. Joo. Eli se voi olla, toisaalta se voi olla semmoinen tasa-arvoa luova asia, mutta se ei ole kuitenkaan ihan täydellinen. Se voi sitten taas jollekin toiselle ihmiselle olla vähän huono asia. Mutta joo, hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Tuleeko vielä lisää kommentteja? Rohkeasti vaan, ei tarvi olla mitään valmista tai täydellistä. Koko pohjoisessa Euroopassa joku ei voi säästää rahaa, koska vero on korkea. On sama asia koko
pohjois Euroopassa. Joo, eli Suomi, Ruotsi, Tanska, Norja. Mm. Mutta on on salaisuus. En tiedä, miten voi sanoa. On salaisuus, siksi koulutus ja terveys on ilmainen. Mm. Joo, ehkä voi sanoa, että niin kun, että sen taustalla, se on niin kuin background, tai niin kuin sen taustalla tai sen ansiosta koulutus ja sanoitko terveydenhuolto vai koulutus ja mikä on ilmaista? Anteeksi. Joo. Sanoitko, että mitkä kaksi asiaa ovat ilmaisia? Koulutus ja terveys. Terveydenhoito. Joo. Terveyshoidon. Joo, terveydenhoito. Terveydenhoito. Joo, joo. Ja tämän systeemin salaisuus, secret, on niin kuin se tavallaan. Tarkoititko sitä? Joo. Mutta mä sanoisin ehkä, että sen taustalla tai sen ansiosta. Joo, mutta hyvä. Kiitos Pascal kommentista. Okei, kiitos. Saadaanko vielä Paulinalta tai Remialta tai Shredvisiltä? Olen neljä. Joo. Mielestäni verotus on hyvä malli, koska sitä voidaan kautta erilaisin tarkoituksin, kuten ihmisten julkisen infrastruktuurin parantamaisiin. Mutta jos olisin Pattaya vähentää koti- ja autoveroa. Mm. Koti- ja autoveroa. Miksi? Saanko kysyä, joo, miksi? Joo. Miksi juuri koti ja miksi autovero? Koska se on kallis. Mm. Joo. Eli ne ovat sellaisia, ne tuovat isoja kustannuksia, vaikuttavat juuri perheen. Vaikuttaa perheen elämään. Joo. Hyvä. Hei, kiitos. Entäs vielä? No, verojen maksaminen on tärkeä ihmisen hyvinvoinnille. Mm. Mutta Suomessa on hyvinvoitin maa. Ihmiset on katsottava, mihin heidän veronsa menevät. Joo. Esimerkki autovero ja maavero, terveydenhoitovero, kulutusvero, se on tosi tärkeä. Jotta hyvä esimerkki, hyvä meditsiini ja hyvä tie. Joo. Joo, voi sanoa, että on tärkeää, että verotus kohdentuu, eli se niin kuin targeted, se on niin kuin kohdentuu terveydenhuoltoon. Ja koulutukseen. Kyllä. Joo, esimerkiksi. Kyllä. Joo, tosi on, hyvä. En tiedä vero vai ei, seurakunta. Vera prosentti. Kirkollisvero on.
Joo. Joo. Jos ihminen on kirkon jäsen, niin Suomessa se merkki joo. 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 Kirkko perii veroa myös. Joo. Kyllä, on hyvin monenlaisia veroja. Ja... Tämä 4%. 4%. Joo. Joo, se voi olla about 4%, joo. Ja toi on tosi tärkeää, että ihmiset oikeasti seuraavat sitä ja kommentoivat sitä, mihin verorahat menevät. Mm. Mitä sanoit? Hyvä. Vielä Remialle on yksi kommentti. Joo, mä yritän B. Joo, ole hyvä. Ole hyvä. Mä luulen, että Suomessa veron vähennys on enemmän kuin Intiassa. Intiassa terveyden hoitajan ja koulutuksen ovat ilmois on hallituksella ilmaisia hallituksella mutta on Suomessa mä luulen, että se ne ei eivät ilmaisia. Myös Intiassa tavallisesti henkilö on verovapa viisi lakh rupian asti vuodessa. Mutta Suomessa henkilöt työtu maksaa 20% vuodessa. Onko se oikea? Joo, tosi, tosi hyvä kommentti. Totta, toi terveydenhuolto ja koulutus ovat Suomessa ilmaisia, kyllä, eli lasten. Joo. Toi, mitä sä sanoit hallituksen kautta, niin mä ehkä sanoisin sen toisella tavalla, että se on niin kuin valtio maksaa, tai niin, maksaa terveydenhuollon ja koulutuksen. Eli joo, eli se on Intiassa, se on oikeastaan vähän sama asia Suomessa, eli valtio tai verorahoilla, eli se terveydenhuolto, julkinen terveydenhuolto. Onko tämä tuttu sana? Julkinen terveyden. Joo, joo, joo. Tai niin kuin public health services, joo. Ne on ilmaisia ja sama niin kuin koulutus, lasten koulutus on ilmainen. Et sitten, ja myöskin koulutus, aikuisten koulutus tiettyyn rajaan asti, että se niin kuin valtio tukee. Valtio. Ja esimerkiksi kouluruoka on ilmainen. Kirjat ovat ilmaisia. Joo. Okei. Kiitos. Joo. Kiitos paljon. Hyvä. Haluatko joku kommentoida vielä jotakin? Vai? Esimerkiksi sosiaalitukia, ja että jos me maksamme sosiaalitukia, eläkeä. Kyllä, joo. Eli joo. Mitä verorahoilla? Se on niin kuin koulutus ja terveydenhuolto, eläke. Joo. Ja mitä sä sanoit vielä? Sosiaalituki. Erilainen niin kuin sosiaaliturva. Mm-hmm. Sitten kaupunki on infrastruktuuri. Kyllä, kyllä. Ja mitäs vielä maksetaan verorahoilla? Mm.
tie, auto. Joo, se ehkä kuuluu tuohon noin. Esimerkiksi nämä ovat sellaisia, mitkä ovat aika hyvässä kunnossa Suomessa. Mm. Eli esimerkiksi tiet on tosi hyvässä kunnossa yleensä. Ja talvella, kun lunta sataa, niin kaupungit hoitavat katuja. Hyvä. Kiitos paljon. Me taidetaan olla jo 3 minuuttia yliajalla. Oikein hyvää loppuviikkoa. Ja mä huomasin, mä sain juuri veronpalautusta vähän. Tällä viikolla olin tosi iloinen. Toivottavasti toivon kaikille hyvää vero-onnea nyt. Tehkää kiitos. Hyvät veroilmoitukset ensi vuonna. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Heippa. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.